Morissa taas. Taas ollaan Pesiskentän laidalla, itse asiassa samalla Lielahden kentällä, missä tein keväällä yhden videon. Ja nyt tuli taas katsojatoive, tuli tuossa juhannuksena viestiä ja lupasin, että palaan tähän heti kun sitten ehdin ja nyt on sen aika. Otetaan heti saman tien kiinni sitten klipistä, mikä tapahtui tuolla, taisi olla Kiteen rantakentällä, jos se nyt ihan väärin muista, katsotaan se klippi ihan kohta, niin siitähän se selviää. Ensimmäisellä merkkipäällä Mäkelä lyö pitkän kakkosrajan näpäyksen Räpylän kautta ulkopelisuoritusheitto ohi ja Kettunen tuo. Ja nyt menee pallo sitten sen verran kauaksi, että sieltä tulee Keinänen kohti kotipesää. Heitto osuu siinä Antoni. Osuuko heitto siinä Antoni Jakobssoniin vai mihin se oikein osuu? Eli tässähän käy sellainen tilanne, että pallo menee kotipesästä ohi, lukkari lähtee perään ja sen jälkeen sisäpelijoukkueen kaari vähän liikahtelee siinä, mutta ei tee semmoista selkeää väistämistä. Ja sen jälkeen pallo osuu sisäpelaajaan siinä kaarella ja estää näin sen, että se ulkopelaaja, joka on tullut täyttämään kotipesää, ei saa sitä palloa. Ja siinä tulee sitten etenejäkin kotipesään ja tästä lähtee sitten tuomaristo miettimään, että mitä tehdään. Ja sitten tässä hetken päästä kuullaan se tuomio. Kaksi paloa. Estäminen 2 paloa. Ja vuoronvaihto tässä nyt. Tuomiona kuuluu 2 kertaa vihellykset, eli 2 paloa. Ja sitten tästä mä sain sen kysymyksen, että oli katsomassa hieman jäänyt mietittämään sitten, että mistä ne itse asiassa tuli ne palot. Ja tämä loppujen lopuksi estämisen tavallaan perustapaus tosi vähän harvinaisempi, mutta siinä mielessä, eli tässä 2 paloa tulee siitä, että estäjä sekä siitä hyötyneet eteniä poltettiin. Ja tällä kertaa se estäjä vaan sattui olemaan siellä kaarella ja hänestä vihellettiin se palo ja sitten tosiaan se 3 kotiin tulossa ollut eteniä oli se toinen, joka poltettiin. Ja mikä tässä siis on estämisen peruste, niin on periaatteessa sellainen kuin jättäytyminen pallon eteen. Eli tuossa tilanteessa se kaari on väistämisvelvollinen, ne ei saa jäädä siihen blokiksi, vaan siihen pitää tehdä selvä väylä, mitä pitkin se lukkari voi taas heittää sinne kotipesään. Ja nyt kun sitä ei tullut, vaikka siinä tehtäisiin vähän näennäistä väistöä, mutta ei tehdä ihan kunnolla sitä, niin siinä käy niin, että toteutuu estäminen ja tuomaristolla on tavallaan kaikki perusteet sitten viheltää se estäminen ja sitä kautta nämä 2 paloa. Se on sitten eri asia, jos siinä tapahtuisi vaikka niin, että siinä kaari vähän väistäisi ja lukkari yrittäisi vaikka jotenkin tarkoituksella hakea sitä estämistuomioon, heittää sitä palloa niin kuin kohti pelaajaa, joka on oikein väistänyt, niin silloinhan sitä taas tarvitaan tuomaristolla sitä näkemystä ja tulkintaa, eikä se nyt automaatti ole, että jos se osuu siihen sisäpelaajaan, mutta se ei ole lähelläkään siellä, missä se kotipesässä oleva ulkopelaaja on, että lukkari heittää tavallaan tahallisesti päin, niin silloin täytyy tietysti olla tuomaristo siinä tarkkana ja katsoa, että tämmöistä ei tapahdu, mutta silloin kun on tommoinen selkeä tilanne, että se heitto lähtee edes suurin piirtein sitä linjaa kohti, missä se on se vastaanottava pelaaja, niin kyllä siinä silloin toteutuu sitten nämä perusteet, miksi se estäminen voidaan tuomita. Tällä kertaa vähän erilainen tuomio. Nyt ei törmäyty tuolla pesän väleillä, vaan oltiin itse asiassa kotipesän takana, mutta kaiken näköistä pesiskentillä voi sattua ja sattuu. Kiitos, että lähetätte näitä mulle ja tulee viestejä. Ihan kaikkiin en pysty aina tarttumaan tai mä oon tehnyt jonkun samantyyppisen videon ja yleensä vastaan niihin sitten, että tää on hyvä idea, mutta multa löytyy esimerkiksi tuosta jo tapaus, niin sitten on yleensä käyttänyt sitä sillä tavalla. Mutta katsotaan mitä taas kohta tulee. Mulla on itse asiassa joku aihe jo mielessä, mutta katsotaan kuinka taas tehdään seuraavaa videoa. Palataan taas. Moi moi!